lähdettiin vähän reissuun tässä Viroa kohti. Ollaan nyt täällä Paraisten eteläpuolella menossa kohti Paraisten porttia. Siitä olisi tarkoitus sukeltaa tonne etelään päin jonnekin Högsora, Kaasnes sinne suuntaan ja oikeastaan niin väliin, että tässä on 2 viikkoa aikaa touhuta niin justiinsa. Tuli vähän uimatauoa kun tuli niin Karin kuuma. Vesi on aivan törkeä lämmin, tää ei oikeastaan edes viilennä. Ja aivan sairaan hauskaa. Hyvä mannossa. Ei näy maata. Tässä olisi parikymmentä mailia matkaa jäljellä päästään Eestipoikia hyvää juomaan ja nauttimaan niiden fasiliteeteista siellä. Mikä on oikein hyvä, koska meillä on aika paljon tavaraa taas närkänä. Aamu puski tuulta sen verran paljon, menen kallis kuten kastu. Aallot oli väliin semmoset pyörät, kun menee ylikin ja nyt taas ihan yhtäkkiä keli on mitä mainioita. Tarkoitus olisi mennä suihkuun, ottaa semmonen pikainen piristys siellä ja ottaa pirssi alle ja lähtee vähän hummailemaan yöelämään Kärtlaamme. Joo, eli tultiin tänne Kärtlaan Hiiumaa eli Hiidenmaan pääkaupunkiin. Otettiin taksi tosta Letmasta. Tultiin syömään ja vähän diskoilemaan ja löydettiin tämmönen aivan mahtava lelu. Täytyy mainita, matka oli 12 kilometriä ja hinta 12,50 €. Joo, edestä 2,25 €, ei paha. Etukäteen pystyi maksamaan taksiin ja toivotaan, että se on käymään myös takaisin menemään. On vähän helvetin mikä kävelymatka meillä. Jep. Te näytätte ihan kaksosia. Joo, nähtiin tuolla aivan mahtavat kilpikonnarituolit, pariutumissetit ja muuta siellä. Ihan hirveet orgiat oli käynnissä ja harmi vaikka siellä on ollut valoa tarpeeksi, että me oltais voitu kuvata tää, mutta joka tapauksessa niin mä nyt kerron tämän näin, sieltä tuli, kato, siellä oli kilpikone, sitten tuli toinen kilpikone, sitten rupes tämä oikein vaan saatanaan kovin ja sit tuli se pikkukilpikone ja sit... Mitä ollaan tänään tehty? Joo, vuokrattiin auto aamulla ja lähdettiin käymään Kärtlas vähän shoppailemassa tosi mitään. Joo, tervetulosti huivi. Totta. Ja sit me ollaan käyty vähän nähtävyyksiä katsomassa vanhaa kirkkoa, mikä oli 1500-luvulla rakennettu ja sit majakoilla käyty ja sen semmoista kaikkea kivaa. Ja nyt me ollaan ajettu tankki tyhjäksi ja siirrytään tankille. Bensa palaa. Aika huuruilla vedettiin tää viimeinen 20 kilometriä. Täällä ei tosiaan oo kauheasti näitä huoltamoja tässä saarella. Näitä on ihan muutama ja se on aika pitkät matkat. Tosin ei tää nyt välimatkat oo kauhean pitkiä, mutta kuitenkin. Joo. Kuinka kiva sulla on ollut? Ei, täällä on ihan hirveän hauska. Sii. Niin. Ei, tää on oikein mukavaa ottaa vähän tästä väliin vähän hörppyä ja naatiskella ulos, aurinko paistaa ja vittu paatti kulkee yli 600 solmua ja mikäs tätä on? No niin Tuomas, kerro kuinka kiva sulla on ollut. Ollut oikein mukavaa. Niin. Ihan rehellisesti täytyy myöntää, että pari yötä tuli nukuttua jotenkin vähän huonosti, niin sitten oli silleen, että ei niinku päivä lähtenyt ollenkaan käyntiin. Sitten jotenkin kun lähettiin sieltä paskas satamasta pois ja on näin nätti ilma, niin
opetas elämän maistamaan. Ei se ollut niin paskalla, eilen oli kiva päivä kun ajeltiin. Eilen oli kyllä, se oli kyllä hauskaa. Se oli kyllä ihan hauskaa. Vähän misee ajalla. Niin oli joo, sit se on niin eri kun matka etenee pikkasen nopeammin kuin näin purjeveneellä. Teistäkö rajattomasti jaksa? Kyllä tää niinku mun mielestä... On tää mukavampaa, on tää On mukavampaa näin. Kyllä joo. Mut mennään jostain johonkin se auton kanssa. Niin. Päämäärä on, päästään kaikki Länsi-Viro saaret katsomaan. Me ollaan veneessä, niin eikö me olla jo perillä? Se on ihan totta. Mistä valmis maailmassa kiireen. Lähtiin villarit, otin kaljaa. Lähdettiin vähän maastoa ajelemaan. Joo, nyt lähdetään tuonne Rumpuun päin. Toi on aika mielenkiintoinen näköinen villaritie. Joo. Sinne sit seuraavaksi. Joo. Aktiiviloma. Kyllä. Missäs Terttu? Aikamoinen suoritus. Nokkoset poikannissa. Löytyis selityskin minkä takia nää on tosi mountainbikeja eikä mitään citypyöriä. Joo. Pyörätiet on vähän eri käsitys mitä meillä on niistä. Juu, ei ihan oo niin kuin päin, mutta helvetin hauskaa. Oh. Toivottavasti tää enää kauhean pitkä. Joo, hikipukka pinta. Joo, vitun nokka. Ihan siistiä kyllä. Joo, jalat ihana nokkosen polttamme. Joo. Vitun partiolaista vihaan. Pääs me sekaan. Vene rupee olla taas aika hyvä satama kunnosta. Jossa ei käy tarvinnut purjehtia metriäkään mihinkään suuntaan. Ja tosiaan siis tää on nyt sit ensimmäinen ilta vasta kun ollaan Haapsalussa tänään. Tarkoitus olisi ollut olla täällä pari yötä. Saa nähdä missä kun nostaa sit muutaman päivän jälkeen. Hädin tuskin mahtuu enää tänne sisään itekään. Mitäs on illan suunnitelmissa? No, tässä nyt otetaan vähän yskänlääket ja käydään tossa suihkus ja sit vähän syömään ja Party! Joo! Helvetin hyvin meni Haapsalun yöelämä. Se oli tommonen kipsi jalka, jos ei mitään muuta. Koko yötä sä sekkaat sairaalaan ja sit pikkusia tänne ja kepit saa Tallinnasta jos haluaa. Eli jatkos ladataan ne puhelimet ja pidetään ne mukana, niin ei tarvi luottaa vaan siihen, että kyllä se Mattias pärjää ja hypätä taksia tulla veneellä. Joo. Ei pärjännyt. Ei pärjännyt. Ei. Oho. Yksi pelaaja. Vastuuntuntoista veneilyä. On joo. Moi. Moi. Kertokaa tunnelmistanne. Vähän nousuhumalla. Se on ihan oikein. Mitään muita tunnelmia. Hei, mitäs tässä? Mukava kulttuuripäivä. Missä me ollaan oikein? Saarenmaalla. Saarenmaa. Tää on tää Saarenmaan isoin kaupunki. Kuressa. Piispalinna oli hieno. Joo. Joo, mukava pikku vanha kaupunki tässä. Eli tää ruokapaikka. Joo. No Terttu, No? onks ollut kivaa On. taas tänään? Taas. Mitä sä oot tehnyt tänään muuta kuin nukkunut? Mä oon ollut täällä laivan kannella. Tai siis veneen patiossa. Mikäs tää nyt on? Albatros tekee. Ja mitä nyt kivaa? Puhuttiin vauvoista ja koirista. Joo, mä haluan papukaja. Tuomassa haluan koira.
muistakaa purjehduksen lyhyt oppimäärä. Rimmataan purjeet hyvin. Sidotaan pinna. Ei tarvi ohjata enää. Paatti kulkee just sinne minne halutaankin. Se voi ottaa todella rennosti. Tää on mukavaa. Joo, Tuomas, kerros vähän tunnelmista. Se on ollut lämmin ilma tänään, hieno päivä. Tosi lepposa. Suomenlahden ylitys taas meneillään. Ollaan kuitenkin sisällä. Kaikki sisällä. Tää meidän automaattiohjus toimii niin kuin tuossa aikaisemmassa videossa näytettiin. Tosiaan tuolla Terttu. Tässä olen minä. Nukkumassa, tuossa on tossa. Tässä on minä. Vene on Ja tuolla on pinnamies. No Valtteralla, 4 aikaa me väsättiin, se on about reilu tunnin verran nekin nyt on niinku mennyt ihan suoraan. Toivottavasti päästään Hankoon saakka, ettei tarvitse koskea enää tuohon keppiin tuossa taakka. Voidaan ottaa vähän rennommin. No niin, nyt ollaan vähän niinku kotimatkalla ja ollaan tässä purjehditaan mahtava omaa saareen Svinösen nimeltään. Mitkä on tunnelmat ja mietteet? Ihan kiva päästä kotikkipäiväriin käymään. Ei oo Svinössä koko kesää käyty, se on ollut semmonen meidän yleensä semmonen paikka, että siellä käydään joka saatana viikonloppua, se on niin koulussa se paikka. Mut kun ei oo vuoteen käynyt, niin on kyllä ihan kiva mennä käymään siellä. Kelit on ollut suotuisesti oikein mukavat 2 viikkoa, mutta toisaalta kyllä sitä on ihan kivakin mennä kotiin jotain. Se on ihan totta. Niinku vähän jo ahdistaa tää 9 metriä tässä. Joo, ei tässä kauhean monta neliöä oo per naamaa. Varsinkin nyt kun me tuli noin Hangon lisävahvistukset, niin se rupee tää tilaa käymään tosi ahtaaksi. Tänä aamulla niin tuntuis hukkuvan tiskeihin ja on myös aika yllättävää, että me mielestämme ei olla tehty edes mitään tiskiä, mutta astiat rupeaa oikeesti loppuu kesken. Se jotain tuntuu ihan sairasta, hei! Miten sä pääsit sinne oikein? Älä vittu kyypää ylemmäs. Älä!